Joo, sehän on tiistaki päivä ja lähtee tässä jumpalla hörpätä kahvit tässä eli ja kupponen kahvia ja sitten lähdemme jumpalle. Vaalit on ohi. Se Bruno, pääsitkö sinä edulla? Oliko vaali, oliko Bruno vaalivalvojassa? Oliko kännissä vaalivalvojaisissa? Niin. Niin kuin Teukka oli vähän ottanut. Niin. Teukka oli ottanut vähän kuppia. Hakkarasen teukka oli vähän ottanut kuppia siinä vaalivalvojassa. Siinäkin koettavasti kun väkisin nostoi joku meteli, kun Teuvo Hakkarainen on vähän humalassa ollut siellä omissa valvojaisissa, niin mitä helvetti se sekin kellekään kuulosti. Teukan pitää tehdä, että jos Teukka haluaa olla vittu humalassa, niin silloin Teukka on humalassa. Että minusta se hakkarainen on kuitenkin semmonen, joka puhuu suoraan, eikä lähe sitä mitään jonnia tuota paskoa. Liipalaappaa, että se sanoo just sitä, mitä se aattelilla on, että seuraavana päivänä olet sitten iltalähdessä, niin on se puhelu, kun ne on soittanut sille hakkaraiselle, niin ne kysyivät sitten, että mikä sinne on syynä, että sinut valitti, niin hakkarainen vastasi, että hän on mies. Sitten se akka kysyi, että eikö siihen mitään muuta syytä ollut, että ei, tämä on ainut peruste. Hän on mies. mitä siihen turhanpäiväisiä lässityksiä sanomaan, kun sanoo mitä on mieltä ja sillä selvä. Niin kuin jollain mennyt hiekko sinne perreikkään, nyt kun se hakkarainen on ollut humalassa, että onpa hyvä esimerkki. Ja mitäs vittua sen pitäisi tehdä, saatana joku pyhäpoika. Mitä sen pitäisi tehdä joku pyhäkoulun pukupiala, olla raamattu kädessä ja näinkö. Silloin kun se olisi hyvä. Ja kansahan se on valinnut sen Teukan sinne, niin ei sinne ole mitään sanomista sinne. Siinä on minun mielipide. Siinäpä oli tiistain mielipide niin kuin lyhyesti. Jaha. Sielläkö on kaveri? Kaveriko on sinne? Ootko sinä tänne luukokoelman tein? Näköjään oot luukokoelman tein. Teillä on pari luuta ja pallokin näyttää olevan siinä. Niin, tulepä tänne oma mökki. Tule. Sinne tulet, kato. Siinä on. Syöpä siitä. Sulla ne pesukarhu sinne. Pesukarhu laitetaan. Laitetaanpas pesukarhu sinne. Niin. Laitetaan pesukarhu nukkumaan tuohon, kato. Kato, pesukarhu on väsynyt, niin laitetaan Bruno nukkumaan se nyt. Kato, nyt laitetaan tuonne pesukarhu. Nyt se nukkuu tuolla. Noin, se pesukarhu nukkuu siellä. Katoopa, kun pesukarhu on väsynyt. Kato, nyt se nukkuu siellä. Vittu, kun väsyttää! Perkele kun romaassu! Perkele kun romaassu! Nyt romaassu! Pesukarhulla on perkele uni tullut! Tällä kuivattaa aina Brunon taasut, kun tullaan pihalta. Silloin se on märkä keli. Muuten niitä jäpätä taasusta niitä jälkiä tuonne lattiaan, vaalleen lattiaan. Niin taasun jälki, niin tuolla se aina kuivattaa. Näytettäpäs miten... Tulepä tänne. Niin, tänne, tassu. Nui, toinen tassu. Nui. Nui kuivattaan tassulla. No niin, hei. Tästä GoProsta meni rikki tämä lisämikki. Se tuo osa ilmeisesti löysi tuosta. Tämä vähän aikaa on ollut käytössä, että se meni yhtä äkkiä, että se ei kuulu mitään, vaikka se on kiinni. Kiinni, niin vittumainen homma. Semmosia ne on nuo vehkeet, saatana. Minähän on semmoista patenttia nyt kehittämässä.
kehittämässä niinku tää aatolu. Aatolu tullu halvemmas sillä. Sillä niin. Se on semmonen systeemi, että aato kulukkoo pierulla. Siihen lanseerattaa erikseen aato sitten. Siinä tullaan ostaessa mukaan peräkontissa niin 50 kiloa hernekeittoa. Ja tuota... Sitten se toimii niin, niin että kuskin penkin paikalla niin siinä on putki. Se tullaan persereikkä. Persereikkä kun asettaa ja tuota... Sitten se... Ja sitä hernekeittoa pitää... Sitä hernekeittoa pitää sitä syödä niin rupee... Ja hernekeittoa kun syöminen rupee pierittämään. Sitten vaan paakutellaan ja aatohan liikkuu aina kun pieru tullaan. Tässä on niinku kehitetty niin, että yhdellä pierulla päässä on 50 kilometriä päässä on yhdellä pierulla. Tämmönen systeemi. Mikä teillä nyt kirjoittaa vittu mitään? Miksi me? Ei vittu. Oi hyvänen aika noihin ihmisten kanssa tuhas. Miksi? Voi kun minulla olisi vastaus näihin kaikkiin kysymyksiin. Mutta kun minulla ei ole. Arvatkaapa miksi. No vittu siksi, koska minä olen täysi mulkku. Minä olen täysi mulkku!